onko Heralla hienot, mitkä ne on torppavalinnat? Niin. Onko hienot? Pääsetkö sinä nuilla vähän? Mitä sä pääset niillä tekemään? Treen. Mitä? On. Herra, sano. Entäs tyypi? Tyypi ei reena mitään. Terve taas kaikille. Torstai 6.10. ja 10 päivää kisoihin. Nyt alkaa dieetti tuntumaan. Tehtiin vähän muutoksia tuohon nyt tälle viimeiselle viikolle ennen tota freesiviikkoa. Nostettiin proteiineita pikkusen ylös ja hiilareita laskettiin pikkasen alas. Kun lopetettiin nuo aerobiset, niin alkoi noin jalattiin vähän sitä terävöitymään heti. Ei tarvinnut kuolla pari päivää tuossa ilman, niin se muuttuu niin radikaalisti mulla aina päivä kerrallaan sitten tuo kunto tällä viimeisen kahden viikon aikana. Että samahan se oli 2018 vuonna, niin mä olin kuukausi ennen tätä SM-kisoja, niin mä kasinpa sängyn pohjalla viikon. Ja silloin menisin jo luovuttaa koko homma, kun se menisi selkä ensimmäisen kerran jökki pahasti silloin. Niin siitä 3 viikkoa täysillä kun painettiin, niin se kroppahan muuttui ihan täysin. Ja se alkoi tulemaan se kunto sieltä sitten essiin. Ja ihan samalta se tuntuu nyttenkin, tai tekee samalla tavalla. Tänään on olokapaita ja ojentajia ja meinasin kuvata sen koko reinin. En eikä joka sarjoja todellakaan kuvaa, että kuvaan niistä ne muutamat sarjat per liike. Vähän siihen yritän selittää, että miksi mä teen näin. Ja nyt siellä ruudun takana, niin elekkeen keskustelko niistä painoista, että ei tuolla voi tuollaisella painolla kehittyä ja muuta. Ottakaa huomioon se, että mulla on nyt tuossa kyynärpäässä se vamma. Mä teen liikkeet niin, ettei siihen tule minkäännäköistä painetta. Ja saan kohistettua sen vaan sille työstävälle lihakselle sen rasituksen. Ja nyt ollaan siinä viikkoa ennen kisaa, vähän reilu puolesta viikkoa, niin ei tässä enää kannata riskeerata ja ruveta sitten videolle paukuttamaan yli isoja kuormia. Niin me yritän ottaa sitä semmoista videoa, jossa mä sarjojen välissä vaikka vähän selitän sitä. Tai mietin, miten pystyn tekemään. Katsotaan. Ja salakuva sitten. Joo. Joo. No niin. Mitä tapahtuu? Ja se miksi tehdään liike tolla tavalla on, että saa pietty se siinä etuolokapäällä koko ajan sen paineen. Kyynärpäälle ei tule siinä sitten hirveätä rasitusta ja ojentaja ei tule siihen liikkeeseen hirveästi mukaan. Että on, voisi laskea pikkusen alemmaksi, mutta en ota sitä riskiä, että se ottaa tuohon vasempaan kyynärpään. Vatsa vaan tiukkana ja sisällä rintakehän ulkona. Kyynärpäät pikkusen etupuolella ja sitten pelkkää etuolkapäin jännittely mahdollisimman räjähtävästi. Katsotaan mihin painoihin pystyy menemään. Kiloa, tai smitti on joku 30 kiloa ja siihen sitten 40 paine. Ihan riittävä.
Tää oli kanssa semmonen liike, mitä me pystyn tekemään nyt. Se on kyynärpän takia, mutta sinne vaan tulee olla olokapää. Melkein niinku korvissa. Ja kyynärkulma mahdollisimman tuota lähellä toisiaan. Ja sitten paino sinne ojentajan päälle, eli nojaat sitä vastusta vasten vähän ja lähdet siitä vaan sitten supistamaan sitä ojentajaa. Jos sä päät liian lähellä kyynärpäät tässä suunnassa hihteisiin, niin sä et saa suoristettua ojentajaa tai supistettua sitä kokonaan. Et hyvin pieni etukeno siihen tai kyynärpää pikkusen etuolkapää etupuolelle. Niin. Siitä sä saat puristettua sen kunnon. Turha mulla tähän selittää mitään, kun ei ajatus kuule. Ihan kauheeltahan se näyttää. Kunto nytten, mutta kyllä se siltä tulee. Pölestäneen kuin mikä. Mutta ja tyhjä. Tää video on tässä ja mennään syömään ja toverilana käymään ja lepäilemään. Siinä se menee.